Elinikäisen oppimisen avaintaidot. 4.1 kohta. Pohdi ja kirjoita omat vahvuutesi ja kehittämiskohteesi. Oman ammatillisen kasvun arvio, esimerkiksi hiipin mukaan. Opiskelija on jo aiemmin pohtinut näitä asioita minä lähihoitajana tehtävässä, ja tehtävä voi olla mukana arvioinnissa. Kohta 4.2. Pohdi ja kirjoita, miten moniammatillinen ja monikulttuurinen työskentely näkyy työryhmässä. Miten konkreettisesti hyödynnät yhteisöllistä osaamista. 4.3. Pohdi ja kirjoita, miten lähihoitajan ammattieettiset periaatteet näkyvät työssäsi. Riittää 2-3 ammattieettistä periaatetta. Kohta 4.4. Pohdi ja kirjoita, miten huolehdit kuntoutujan ja omasta turvallisuudesta, esimerkiksi aseptiikka, potilassiirrot, palo- ja pelastussuunnitelmat, että miten huolehdit omasta työkyvystäsi.